ottaa kuvia. Vitsi. Mä lähden hakemaan kameraa. Moi! Reko, nätisti. Niin. Katsellari kameraa, et. Kato nurre ja toi pentu leikkuu. Nuura samaa kokoa. Nätisti nurre. Mene pois. Toi yksi on ihan intunut. Se tuonne kattelee. Nuur nätisti. Älä Fluffia pelottaa. On jossain. Jotain Fluffy tekee mulle maata vai? Tietysti ne syö lunta. Ihan onnessaan. Jipii. Eikö sinä saatteet? Reko. Älä se katsoo. Siri! Mitä teet? Se on hulluna noihin keppeihin. Moi, tule leikkimään kanssani. Tule leikkimään. Moi!